Joo, tässä taas. Joo, Kiina, tämä nouseva imperiumi ja hieno esimerkki kommunistisesta puolueesta, joka hallitsee hienolla tavalla niin kuin kansalaisia ja hyödyntää tasan kaikkien kansalaisista vahvuudet. Tämä on kyllä hieno tarina. Joskus niin kuin tulee todella yllätyksiä, millä tavalla, mitä ihmiskunta oikein tekee, ihmiset tekevät toisen teen, minkälaisia järjestelmiä ja mitä tehdään, että järjestelmä pysyy pystyssä ja millä tavalla hyödynnetään kaikkia asioita. Eli tämähän on se kommunistisen puolin Bloody Harvest. Niin kuin kannattaa Bloody Harvest, kannattaa vilkaista Bloody Harvest. Kiinalainen elinkauppa toimii ja elinten siirrot ja muut. Se on itse asiassa WHO:ssa ollut ihan hyvin, kun ne osaa, kiinalaiset lääkärit osaa tosi hyvin, ne on saanut paljon harjoitusta, miten siirretään elimiä toisille ihmisille. Tähän on ihan kätevää, muistaa miten puhutaan, että kun on puhuu, että tulevaisuudessa turvalliset autot ja muuta estää, kun ihmiset ei kuole kolareissa, niin siirrettävistä elimistä tulee pulaa. Samoin myös varmaan huonot elintavat, niin ei ole kovin, niin osalla maailmassa, niin ei ole hyviä elimiä. Mutta Kiinassa on paljon hyviä elimiä kaupan. Ihan tuoreita ja loistavasti toimivia. Kiinan kommunistinen puolue on päättänyt hyödyntää nämä toisinajattelijat ja muita, jotka on omatunnon vankeja ja muita hienoja. Ja sitten erilaisia muita ryhmiä, jotka häiritsevät pahasti yhteiskunnan toimintaa. Tämä Falun Gong, se ne munkit, jotka harrastavat sitä itse hoitomenetelmää, meditaatiota ja muuta, nehän on ehdottomasti hyvin vaarallisia siellä Kiinassa, joten nehän pistettiin vankilaan ja muuta. Tietysti niitä myös katosi paljon. Ihmisiä, ei tiedä mihin ne meni, mutta myös heidän elimensä tuli kumminkin täältä. Ne hyödynnettiin hyvin. Kaikki sairaalat ja muita eri, jos sä menit niin kuin elinjonoon, niin sait uudet elimet. Tämähän on tosi hyvä tapa, jolla hyödynnetään kaikki kansalaiset niin kuin siellä. Eli Kiinan valtio tai kommunistinen puolue, ei pitäisi, ja sieltä tukevat lääkärit ja muuta, niin hyödyntää, tai no suoraan sanottuna niin kuin ottaa elimiä toisin ajattelta. Ilman lupaa tosin, että tietysti ilman toista munuaista ilman ihminen selviää, natsithan teki sen kokeilun jo selvän, mutta tarpeeksi kun otetaan elimiä, niin ei enää ole toimintakykyinen ihminen, että, mutta ei siitä sen kummempaa, että sehän on ihan hieno tarina. Tämähän on hieno järjestelmä, minkä ne on rakentanut. Että nyt tehtiin pienessä Falun Gongin niin kuin harjoittelijoita, että miten tämä järjestelmä on, miten voidaan hyödyntää kaikki, pystyy kouluttamaan kaikki lääkärit ja hoitohenkilökunnat, miten elimiä poistetaan ja miten niitä laitetaan toisiin ihmisiin ja muita. Sitten hakkiudutaan, muuten miten järjestelmä hakkiutuu eroon näistä ihmiset, joista poistettiin ne elimiset, toisin ajattelee, että miten kadotetaan ja muuta. Tällainen loistaa, miten hoidetaan julkisuus ja muu, ettei kansainvälinen yhteisö kiinnostu ja muuta. Ja nyt tämä järjestelmä on niin kuin hienosti rakentunut. Tietysti aina niitä toisin ajattelijoita tulee, niin kuin, nythän on miljoona ihmistä niin kuin Kiinassa keskitysleirillä, niin kuin ne Kiinan muslimivähemmistö uikuurit siellä, no nehän on vähän ahtaalla. Että siellä on aika hieno. Se on kyllä hieno järjestelmä, mikä on rakentunut. Täytyy ihan ihailla kommunistisen hallinnon tehokkuutta. Ehkä ei muussa asiassa, paitsi että saastuttaa Kiinan tapaa ympäristön, no, ilmastonmuutosta ynnä muuta. Samoin polkee ja tukehduttaa kansalaisten oikeudessa, jotka ei rakentaa valvovaa dynastia. Tai dystopian pikemminkin. Mua on aina kiinnostanut nämä dystopiakirjat ja muita nuoren kirjat, miten maailma menee valvontayhteiskunnassa. Kiinassa voitte nähdä se ihan livenä, miten se homma etenee. Hienosti, kun nyt uusi tekniikka tulee ja koneäly ja valvontajärjestelmä. Kaikki kiinalaiset on turvallisesti valtion tietokannoissa ja sitten niille annetaan sosiaaliset arvot. Tietenkin täytyy varoa, että sosiaalinen arvo tipahtaa liikaa, niin sun aivos on liian vaaralliset valtioille, mutta sun keho voi olla hyödyllinen, eli se hyödynnetään täysin. Eikökin tosi hieno järjestelmä, vai mitä? Tämä on niinku, en mä tiedä, onko tämä niin pöyristyttävää, että voi sanoa, että tällähän nyt itsenäinen tuomioistuin tai muita pyrkii selvittämään, niin kuin tämä hieno nimi tällä, oliko se Sir Jeffrey Nice, joka on tutkinut Jugoslavian ja onko se
Milosevia ja muita syytti niin kuin Jugoslavia niissä sotarikoksissa ja muissa. Tämä tyyppi on päättänyt selvittää, mitä tämä Kiinan hirvittävä elinkauppa ja elinten riisto suurin piirtein teettää. Ja antoi ihan mahdollisuuden Kiinan valtion tulla selittämään asioita. Se ei tullut. Ja yrittää pitää tutkia nyt tätä, että miten, tai se on löytänyt kohtalaiset todisteita ja todistajia, miten siinä. Se on oikein mielenkiintoinen, kun jos mun aista kertoo, että se vietiin sivulle, sitä otettiin verinäytet, hyvin paljon verta, että varmasti saatiin paljon testaa, että mihin tämä sopisi hyvin. Ja samoin sen lapset, 3 lasta, no kai se on siellä Uikurin alueella tehnyt enemmän lapsia kuin lakisääteen, mutta kumminkin. 2 kuulema tuli takaisin ja niistäkin oli kuulema, että niitä oli vähän tutkittu. En tiedä puuttuuko niitä elimiä niitä lapsilta, mutta täällä on aika hauska tarina. Että 2 3:sta vaan tulee takaisin Kiinasta. Tai no 3 4:stä, jos lasketaan se nainen. Tosiaan en tiedä, mitä se miehelle kävi. Eli tämä on kyllä aika mielenkiintoinen tilanne. Hyvin, hyvin järjestelmän rakentu. Ja niin kuin se sanoi, että niin kuin tämä Sir Jeffrey Nice sanoi, että tämä on niin kuin hyväksi havaittu, että ollaan tietoisesti välittämättä. Kato, eihän länsimaiset niin kuin sanota arvot ja periaatteet. Eihän niillä, niin kuin mä sanoin, ei niillä tee mitään. Aine myydä aina, kun tulee sopiva hinta, tai niiden ylläpito käy liian kalliiksi. Niin kuin tästä ilmastonmuutoksesta ja muista, jos oikeasti haluttaisiin, niin eikö me kiinalaiset tehtaat haluttaisiin kiinni ja muuta. Jos olet oikeasti ilmastonmuutosta ja vastaan, niin eikö sun pitäisi lopettaa tavaraostaminen Kiinasta, koska ne tehtaat on siellä saastuttavia, samoin Kaukoidästä ja muusta. Niin, tähän pitäisi ostaa kalliita eurooppalaisia ja suomalaisia tuotteita, mutta sehän on ihan kauheita. Tiedän, ihan kauheita. Samoin myös sitten, jos haluaisi periaatteella se, että kannatat ihmisoikeuksia, vapauksia ja muuta, niin sun pitäisi lopettaa kanssa sieltä erilaisten tuotteiden ostamisen ja muita. Ja varsinkin, jos on elimiä. Mä ymmärrän kyllä, jos sä oot juopotellut maksas hajalle, että haluat uuden maksan. Ehkä saat terveen Kiinasta tulee maksan. Mutta se on aika kalliilla hinnalla, mutta jonkun toisen, joka kritisoi Kiinan hallintoa, niin kuin sellaista, joka ajattelee demokratia, sananvapautta ja muuta tällaista mukavaa, niin se on menettänyt elimensä sen takia, koska se ajatteli niin. Tämä on kyllä kertoo minusta kommunistisen puolueen tulevaisuuden näkymistä, niin kuin sen tulevaisuuden visiota, mitä se kansalle tekee ja mitä se aikoo jatkossakin tehdä kansalaisille, jotka on tämän hienon hallinnon alaisuudessa. Tässä kaikki. Jatko.